Eskola eteenpäin Watson. Nopeasti tulee sinne Pekkola apuihin, mutta Watson pääsee skoraamaan sieltä. Illan avaus pisteensä. Ja syöttö Ojalalle. Ojala korin alle. Ja hänet blokkaa sitten puolestaan Jesse Niemi, joka seuraa tuonne korin alle, kunnes jättää hänet sitten Ahvenniemen hoidettavaksi. Illan toinen virhe. Ja kyllä on Reginald Bratton näyttänyt, että ajohommat häneltä luonnistuvat. Reggie Bratton, Menua Rainin 9-11 kavennus Ilmerin käsistä. Ja sitten pelataan tälle Fordille hyvin paikkaa. Watson, Ford tutkiaa peliä. Ojala lähtee Ahveniemiä vastaan, mutta takaa tulee sitten Kaja Pekkola. Bratton, ja Bratton hoitaa hiity ylikkäästi levyn kautta. Miten sanottu niin monta kertaa, että sitä tuskin tarvitsee enää mainita. Watson levyn kautta sitten toiseen päähän. 7. Mattila pyytää palloa skaamaan tapalla kuitenkin ollaan. Sitten on Eskola paikka kulmassa. Ja sisällähän se on toinen heitto tänään Jussi Hirvikoski. Ja Eskolan kolmonen. Ja siellähän se on toisen kerran levypallo. Mattila pallon riistossa. Ja hyvä syöttö Mattilalta Ojalalle. Ai. Watson sieltä löytää Fordin, ilmaan hyppää Williams, joka ja ketkäpäisit eivät tykkäisi, kun omat miehet tällaisiin suorituksiin pääsevät täysin vapaaseen donkkiin. Ruben Ford 30-24, ja näin tartutaan rautumakaan. Latala nousee sitten ylös, lähtee Nikkilä puolustamaan. Almer ottaa hyppyheiton ja laittaa sen nyt tuolta hirotusta, joten pallo jälleen Watson loikkii ja Mattilan kolmonen. Ja kuulette yleisesti. Watson ei yritäkään kauhean jokin tuonne alle pelata. Watsonin kolmonen! Ja Niemen. Ja ei taida tunnelma tällä hetkellä höyryssä Tampereella olevan ihan sitä luokkaa kuin monasti muulloin kuin punakoneen 2.30. Almer! Rauda. Edes takaisin. Ja Watsonille paikka. Watson aukaisee sieltä. Illa 2-8. Ahveniemi vastaan Ford. Ahveniemen huuki menee sisälle, yleisö huokaisee. Tässäkin ollut Jussi Eskola pallon kanssa. Watson skaamoo Eskolaa ja sieltä jälleen Eskola heitto lähtee. Ja tulos on tuttu. Kiekon joukkuetta Tammivaara antaa aplodit vaihtopenkin edessä. Olipa kauniisti pattuille. Näin Jonathan Bullock ja pam, pallo sisälle, kun toisen päähän taituroi sitten jo pisteen. Antero Lehto, viides virhe. Lehdon peli on tältä illalta pelattu. Ei pisteitä, kaksi levypalloa, heikon johtavia syöttöjä siinä Lehdon startsit tänään. Näin komeasti, kun viimeinen neljännes käynnistyy. Almer asti Nikkilälle. Mestaruuttakin tässä edellisessä sitäisenä vuonna voittaneet Pyrin penkillä. Nikkilä, Lindbom ajaa tyylikkäästi kaksi pistettä. Jättää muita miehen jälkeensä sitten Eskola jälleen lempipaikallaan. Lempipuuhas. Tulee palloskriinia tekemään Ford. Hyvin vaihdettu Nikkilälle heittopaikka. Nikkilä laittaa sitten niin sanotun hyppyheiton jalkapallon Ahveniemelle. Ahveniemi lähtee kolmoseen. Ei mene sisälle, mutta hienosti sen seura sisälle. Carl Lindbom. Kentällä Hirvikoski pois. Bolo taituroi viimeisellä heittokellon sekunnilla. Son skaamo näkee Hirvikosken hienosti. Joukkoille tulee. Ja sitten tulee Bratton vastaan Hirvikoski. Ja Bratton taituroi siitä tästä komistusta kotitiliinsä, kun skaamo vetää sitten kolmosen ja vetää sen pohjan.